Siinä lukee upcoming. Ei ku, what? What? Fixed! Onko se oli joku... Missä tää London on? Jos sä menet sinne näin. Upload video vai? Ei onko vai. Onks tää mitään asetusta, mitä laittaa sen? Ei. Oh no. En mä tiedä. Odota, odota. Mä taitaa olla joku. Roblox speedrun. Let's go! Täällä on sketsu. Miten mä saan täällä pois? Mä en tiedä. Mä haluun tänne pois. You want to go live, mut mä jo tein sen videon. Ja tää on upcoming. Wait. Nyt sä missasit jotain, kun mulla oli viimeksi video. What? Ja nyt siitä on tullut jos, upcoming jos siitä me... videosta, minkä mä tein. Pystytkö sä mennä taakse? Eiks tää vaan... Jep, tää on perikonsi. Jos ei toimi, mee taaksepäin tosta, koska mulla oli se video tehty ja mä haluun säästää sen jollain tavalla. Tää toi! Mulla ei mitään juttu. Okei, me löydettiin sen. Yes. Nyt mun pitää jotenkin uploadaa tää ja jotenkin deletea nuo upcomingit. Niin. Mieti jos mulla olisi vaan tyyppejä voittaa. Vasta niitä upcomingit. Wait, oikeastaan se voisi olla siellä ikuisuuden. Tää voisi olla niin mun joke. Upcomingit, tajuitko? Joo. Mulla on vähän tän linkin. Niin. Siihen. Oottakaa tätä liveä. Se olisi ehtinen. Joo. Mä jotenkin yritän uploadaa tän. Voi jotain poppaa niin. Give people access. I don't want that. Permissions to Lukas Pole. Invite tyyppejä. Just want to upload this video. Oh no. Mulla on se probleema, että mä en pysty uploadaan, kun tää processing will become shortly. Mut se ei tapahdu milloinkaan. Wow. Nothing is happening. Sain onnistu. Korjasit sen. Ei okei, mutta se YouTube käyttää omia tota... Se aloittaa se streami OBS, mutta sit YouTube ei vaan niinku aloittaa se streami. Onko siellä streamikin? Joo. Ja sitten tota... Oho. Sain on. Voiko joku auttaa, miten mä uploadan tällaista pikoa, ei? Mulla on joku probleema tässä. Jos nyt toki uploadata sitä, mitä sä laitetaan sinne opettaa sinne viumariin. Ai toimiiko se sillä? Jos on public se video, niin se mitä vaan niinku... Niin, mut kun se... Siis...
Katsotaanko mun kanava? Se on vaan upcoming. Se on vaan. Se on todella outo. Niin, mutta se on jo tullut toi aika. No toi tietysti. Tää tavoin tätä aikaa. Kohta se julkaisee, ootko sä hyppäädä? Your channel. Okei, nyt on 14.16. Se pitäis alkaa. Aina pitäis on sitten niinku pistää, pitäis on niinku pistää tätä video alkaa. Tää stream alkaa, kun se on tää waiting. Niin, mutta tää striimi. Mut kun mä jo tein sen striimin. You know, this is kind of confusing. Ja mulla on se vanha video tossa. Et jos sä pystyt siitä vaan julkaista. Jotain tiedä, niin kuin se on, että pystyisi nähdä. Ei mulkaan! Mäkin olen yritänyt figuraa tätä alkuun. Tää ei oo. Tää ei oo enää tota... live. Ei enää livenä. Nyt on kyllä... Mä en pystytä tiedä, mitä tässä kohtaa. Mä pääsin tuossa lopussa siihen päälle, mutta siinä mä hyppäsin, mutta siinä mä dashasin väärään suuntaan. Oha. Mä en ole, että mä pääsin löytykselle. Mun näistä mä keksin paljon ongelmia. Miten uploadaaminen, mä en voi kertoa. Sä oot uploadannut sen YouTube-tiikestä. Mm. Niin. Musta otet YouTuben puolelle, kun on tämä ongelmi. Joo. Lähetäänkö mä vaan linkin tuohon? Varmaan. Mitä mä tiedän? Tää on mun skaoottinen striimi. Mitä? Ja voit sillä, että sä putoat sen päälle, niin sitä aikaa en liikaa. Mä oon yrittänyt uploada, mutta en pysty uploadaan. Ei.